7. joulukuuta Neuvostoliiton 163. divisioona oli vallannut Suomussalmen ja ukrainalainen 44 divisioona oli tulossa sen avuksi. Seuranneessa taistelussa eversti Hjalmar Siilasvuon johtama 9. divisioona tuhosi Suomussalmelle johtavalla Raatteentiellä 44 divisioonan, eli niin sanotun sinisen divisioonan. Neuvostojoukkojen tavoitteena oli saavuttaa Oulu ja katkaista Suomi keskeltä. Tällöin pohjoisen taistelut olisivat ratkenneet helposti ja joukot olisivat voineet keskittyä Etelä-Suomen valtaamiseen. Suomi olisi mennyttä myös maarajan Ruotsiin. Raatteentien ryhmäkorsu, katsotaan. Ollaan tää rajan pinnassa ja tää on 89 vuonna rakennettu. Tää on aika vanha, mutta että... Oho, siellä on järvi näköjään, niin on tuollakin. Joo, siellä on ihan... Ei sentään jäässä, mutta että ihan on... Täällä on sama homma, täällä on vähän kosteutta. Onneksi on kumikengät sentään mukana. Täällä menee jo monenmoista. Siinä sitä sitten menee vielä. Kaiken lisäksi sieltä voisi löytyä mennään sotaromua hyvin helposti. Ihan vaan noinkin helposti. Ja vanhat sähkölinjat kulkee täällä. Kyllä jos olisi historian harrastaja, niin olisi laitteet millä tutkia, niin ihan mielelläänhän täällä pusikoissa etsisi kaikennäköisiä pommijäämiä ja kenties kokonaisiakin niitä löytyisi kumminkin joka paikasta. Niin. Tossa nyt oli joku merkintä siitä, että jossain siellä on niitä aikaisempia, ei entisöityjä, mutta mä en tiedä missä se joki on, niin vähän vaikea on lähteä etsimään. Hartiat alkaa kipeänä pikkuhiljaa olla. Tässä on oltu nyt sitten valveilla ja moposelassa taas yli 200 kilometriä, melkein 300 kilsaa tässä, niin pikkuhiljaa alkaa hartiat olla kipiänä. Mut kiva, jos löytyy jotain alkuperäistä, ihan täysin alkuperäistä. Ei mitään, jatketaan Raatteentielle menemistä. Kyllä se täytyy käydä joka tapauksessa ajamassa. Ja sit kävellään Raatteen mettässä. Kovien taistelujen on täällä käyty aikoinaan ja vähän niinku muistelemassa nyt sitten täällä. Keskellä ei mitään. Tässä on mennyt aikoinaan juoksuhauto tässä kohtaa, tai oikeastaan ei enää tässä, mutta tossa aikaisemmin. En muista sen merkitystä, oliko se nyt sellainen kuin karkuri vai mikä tää oli tää, että jos piti lähteä pakoon, niin se tuli takakautta. Mä oon itse aikoinaan kaivannut semmosia metrin syviä juoksuhautoja, niin tohon se päättyy. Elikkä tähän jos tulee hätä, niin mennään. Aha, vettä alkoi satamaan. Taivas itkee, eikä ole ihan turhaa, mutta ei se mitään. Joo. Siinä olisi Raatteentien kivikin vielä. Ihan alkuperäisiä kiviä täältä. Oot nähneet kaiken
Mennään nyt sitten vaikka tänne. Katsotaan täällä. Liikuntaa on hyvä saada tarpeeksi. Siinä on ollut KK-pesäke tossa kohtaa. Jaha. Hyvin on meinaa linja raivattu tonne asti. Kyllähän sieltä näkee jotain joo. Huhhuh. Joo, täällä on sitten suojakomero on tuolla. Joo, se menee tämmönen koski tuolla vieressä. Niin kuin nähdään, niin siinä on vanhoja panssariesteitä. Oho. Joo. Jatketaan tässä ihmettelyjä.